No niin, tervehdys arvon katselija. Nyt maistellaan ensimmäistä kertaa omalla kohdallani Coca-Cola Vanilla. Katsotaan miltä se maistuu tai maistetaan miltä se maistuu. Ai nyt, aloittakaapas. Näin se hienosti sihahtaa. Njam njam. Olen tästä kuullut paljon hyvää. Sinne se kaatuu ihanasti. No niin. Sitten maistellaan, katsotaan. Siellä se kuplii. Maistuu tutun Coca-Colan hapokkaasti. Vanilja maistuu kyllä jonkun verran. Mutta ei mielestäni liian päälle käyvä. Ihan Ei huono. Ei huono, kyllä joo. Kyllä mä antaisin kyllä 4/5. Kiitos tästä videosta. Coca-Cola Vanilla makutesti. Hei hei!